Tule Utajärvelle, rekrymessuille, tervehdys ammattiopisto Luovista. Minun nimi on Ylisirkan Marko. Ja me ollaan Keisun Jari. Tervetuloa kunnan, yritysten ja oppilaitosten yhdessä järjestelmään Urauta messutapahtumaan Utajärvelle. Pääset kuulemaan ajankohtaista tietoa työllistymiseen liittyen ja muutenkin tutustumaan eri alojen ja yritysten työtehtäviin. Olemme täällä kertomassa koulutustarjonnastamme opiskelua suunnitteleville ja yrityksille. Oppilaitosyhteistyö on mahdollisuus yrityksille. Eli yrittäjät ja muut asiasta kiinnostuneet, tervetuloa paikalle. Me olemme jo täällä. Tule Utajärvelle, hyvinvointitalolle.